Tämmönen halkomakone. Tää on jostain 80-luvulta ja tässä ei ole kyllä paljon minkäännäköisiä suojauksia muuta kuin varoituksia vähän, että varoitteria ja mestari on merkki ja valmistaja Vesa Pakola Nivaalasta. Olisiko Pakolan konepaja myöhemmin? Sen jälkeen Pameeko. Öljyroppu on siinä. Oli niin roostunut kiinni, että kokeilin tuohon hitsata mutterin päähän, mutta se halakesi tuo valuosa halakesi. Eli tuo pitää nyt leikata tuosta pois ja laittaa uusi yhdessä siihen. Että sinne saa laitettua öljyt. Kyllä tuossa pikku reikä on, että minä sain sinne rautalangan työnnettä, että sillä 10 senttiä vissiin on öljyä pohjalla. Ja no, tänne sivulle päin on suojaverkkoja tuossa. Täällä on sitten tämä poistopuoli. Täällä on ketjut rasvata ja laakerit rasvata ja tuonne tosiaan öljyä. Tuo matka on, nivelakseli pitäisi olla 65 senttiä ainoastaan pitkä, eli tätä täytyy käyttää sillä, että mä otan tämän perästä pois sitten ja pyöritän. No niin, kone olisi nyt rasvattu, kettingit on rasvattu ja nippoihin pistetty vaseliinia. Ja tuo minä joutuin sahaan tuon yhteen tuosta lyhyemmäksi ja sitten otin sen tulupan kierteen pois. Ja tuolla oli huono sauma, niin hitsasin siihen vähän, kun hoksasin. Ja nyt kai se olisi rasvattu ja niin. 5 litraa pisti öljyä tuonne, että kyllä siellä pitäisi nyt alimmainen hammaspyörä ainakin olla hyvinkin öljynpeitos. Ei muuta kuin nyt lähdetään kokeilemaan. No niin, kokeillaanpa nyt, että miten se lähtee pyörimään tuo kone. Se ei ole varmaan 10 vuosia pyörinyt, minä luulen. Tuohan on oikeasti vaarallinen kone, että kyllä mulla itselläkin pelottaa tämä homma, enkä mä aio tuommoisenaan tällä ruveta mitään isompia urakoita tekemään. Pitää olla todella huolellinen. Ei saa olla mitään, mihin oikein tarttuisi. Ja aika kaukaa yrittää olla tuo ranka semmonen, että siinä ei ole mitään oksahankaa, mikä voisi nykästä tuon koneen. Tuo on semmonen aparaatti, että tuo kyllä vie ukon mennessä. Aika nättiä vain mitä. Varmaan tämmönen isompi puu saattaisi olla. Mulla ei nyt kovin isoja oo tässä. Mutta isompi puu ja suora syynä, niin varmaan menee ihan hyvin.
Joo, tosiaan aika joutuihan siellä tulleen noita. Mutta tää puu varmasti oli vähän liian pientä tähän niin näytökseen. Eli tää veisi vähän isompaakin puuta. Ja tää kone on jostain 80-luvulta. Tää on mun ala-asteen koulureitin varrella ollut tää kone ja mä oon silloinkin kattonut sitä. Ja se on jotakin 88. Niin, mihin minä jäinkään siinä jutussa, siinä tuli kyläläisiä vähän, naapureita tuli katsomaan tätä konetta. Tästähän on tosiaan täällä kylällä aina puhuttu, että siellä on semmonen vaarallinen kone. Vaarallinen halkomakone. Mä muistanko, mä tunsin nekin isännät, joilla tää oli. Ja tunnen senkin jo, jolta mä nytkin sen lainasin tämän koneen. Niin että ne on itekin puhunut, että tää on aika vaarallinen tää kone. Ja tää on kyllä tosissaan, että kyllä mä nyt tämän pistän valamettiin kiinni ja käyn pallauttamassa sinne pellolle. Ja onpahan nyt dokumentoitu tää kone. Näitä ei tästä koneesta vissiikään. Joskus oli joku video. Oliko se Pameko Halkomestar niminen? Se oli vähän uudempi kone, niin siitä oli pikku video YouTubessa, niin ajattelin, että rasvataan kone ja vähän huoletaan ja pistetään öljyä tuonne ja käytetään ja dokumentoidaan ja viedään takaisin. Joo, kuvataanpa käsivaralla vielä tästä tätä rakennetta. Eli tuossa on nuo kiekot. Ja siellä on ketjuveto, menee vetorullille. Ja täällä on sitten täällä on hammasrattaat. Kolisee siihen malliin, tää on just niinku nalikkamylly kolisee, niin siellä on hammasratas välitys, että ne niinku, se vaihdetaan tuo toisen rullan suunta sillä. Ja siellä täytyy olla niinku useampikin hammasratas vissiin tuolla sisällä, että se saa tuo veto viityä tuonne. Ja siinä on nuo vetorullat. Ne on niinku motorullat vähän. Täällä yläpuolella on niinku iskari. Tää on vähän jäykempi. Tää alapuoli on sitten niinku heiluu tuolla jousin varassa. Ja sitähän mun piti tässä sanoa vielä, että kyllähän tämmöisenkin laitteen niin saa tehtyä nykymääräysten mukaiseksi. Jos siihen laitetaan semmonen tarpeeksi pitkä syöttösuppilo, eli että sä et yllä kättä tuonne laittaan. Ja sitten siinä suppilo eessä pitäisi olla semmonen joku toimilaite, joka katkaisee energiasyötön tähän laitteeseen. Eli siitä pitäisi olla kytkentä tänne traktoriin, johonkin mekanismiin, että se painaisi kytkinpolinta. Se voisi olla joku sokka, mikä vetää sitä ja jousi painaa kytkinpolkimen. Ja sitten täällähän on tämä ulosoton nuppi näkyy tuossa, niin se nassauttaisi sen alas. Sitä mä oon niinku ihmetellytkin, että kun ihminen osaa kaiken näköisiä vempaimia tehdä, niin eikö tommonen olisi aika yksinkertainen niin toteuttaa tommonen mekaaninen voimankatkaisu, hätäseisnappi tämmöiseen ihan mekaaniseenkin laitteeseen ja niin traktoreihin varsinkin. Ja siinäpä olisi niin miettimistä tämän koneturvallisuuden kannalta, että miksi traktoreihin ei ole kehitetty semmoista hätäseiskytkintä, että se katkaisee tämän ulosoton pyörimisen. Ja vaikka nassauttaa sen lukkoon, siinähän voisi olla joku hammaskehä, että kun nämä vetaset, niin se nassauttaa sen systeemin lukkoon ja vaikka sammuttaa traktori, että se ei kerta kaikkiaan pyöri. Joo, kiitoksia katselusta ja jos tykkäsit videosta, niin paina tykkää ja muista tilata kanava, jos et ole vielä tilannut. Kiitoksia.